Erittäin hyvää päivää kaikille. Kanalintukausi päättyi tuossa muutamia päiviä sitten ja pikkuhiljaa alettaa siirtyä tähän pienpetohommiin ja annetaan sillä tavalla oma osuutemme tähän riistahoittoon ja sen hyötyihin. Ja tällä videolla tosiaan käydään läpi näiden loukkupyyntiä, eli minkälaisia rautoja ja laatikoita käytetään ja sitten käydään läpi, että miten me valitaan tämä maasto, mihin tämä loukku sijoitetaan ja sitten käydään vielä läpi, että miten ne saadaan rauat toiminta valaammiksi tässä ja miten ne naamioidaan tähän näätälle toimiviksi. Niin. Eipä siinä niin ruvetaan kahtomaan, miten homma käy. Katsotaanpa ensimmäisenä sitten näitä näätänloukkupaikkoja, eli mihin me viritellään näätänloukkuja, niin ensimmäinen semmoinen perushyvä sääntö on semmoinen, että suosita semmoisia paikkoja, missä niitä näätteä on. Eli jos olet nähnyt jälkiä jossakin tietyllä alueella useamman kerran, niin varmasti semmoinen alue on hyvä semmoinen aloituspaikka. Ja sitten tämmöinen vanha mehtä, vanha kuusikkoa, missä on puronotkelmia ja kivikkoa, kalliokkoa ja paljon oravanpesiä, niin varmasti toimiva paikka voi olla. Ja itse ainakin semmoisia paikkoja suosin, eli mitä taimikoita tai semmoista nuorta mehtä, niin aika harvoin tulee semmoista paikkaa käytettyä. Ja sitten esimerkiksi meillä tässä on tämmöinen reilun metrin korkuilla oleva katkenut kuusen latvus, niin hyvä sijoittaa semmoiselle korkeavalle, niin heti ensimmäisten lumisatteiden jälkeen jää tuonne lumen alle piiloon. Ja sitten on tuommoinen kuusen latvus tuolla suojassa, niin vähän sateella on, niin ei jää sinne senkkät takia sitten piiloon. Niin. Semmoinen on meillä semmoinen alakutilanne, mistä lähdetään aina liikkeelle paikan valinnalla. Seuraavaksi käydään sitten läpi laatikkomalli, mikä meillä on käytössä. Ja laatikkomalleja on niin monta kuin tekijänsäkin. Ja meillä on tällä kertaa mukana tämmöinen malli, mistä rautasahatta sivuun kautta viettyä tuonne laatikkoon. Ja tosi kevyt malli, eli kansi lähtee tuosta irti. Ja kun kansi laitetaan paikalleen, niin saadaan tuonne sivuun laitettu rautalangalla tai narulla sitten stoppari tuonne, että eipä se näätä karkkaamaan eikä sinne pääse mitkään vierat elukat kulkeutumaan muuta kautta sitten pirttiin sisään. Ja kevyt, tosi kevyt malli, eli jaksaa kantaa pidemmällekin matkalle ja laatikko ei mitenkään muuten ihmeellinen ole, eli rauvat sopii hyvin sisään ja ei mitään ylimääräistä tilaa muuten sille jää, mutta täällä on tämmönen stopparipuu, että siihen saadaan on rauvat asetettu hyvin ja ne siinä pysyy omalla paikallaan. Ja sitten tänne perälle laitetaan syötit ja sieltä sitten löytyy ihan perusverkkoa sitten, että sieltä ei mitkä isommat elukat saa tassulla sitä eväästä kaavittua pois. Ja tämmönen on meidän laatikko, mitä käytetään aika normaalisti näissä laatikkopyynnissä. Sitten käydään läpi seuraavaksi sitä rautamallia läpi. Eli käytössä tämmöset ihan perinteiset 120 milliset rauvat. Näissä ei mitään ihmeellisyyksiä ole, eli jos uudet rauvat ostaa tai hommaa, niin kannattaa melkein tervamaalata esimerkiksi, niin saadaan sitä perustehtaan hajoa ja pois, ja sitten saadaan sitä elinikkää pitemmäksi näille rautoille. Ja näitä ei ole maalattu eikä mitään vielä, mutta sitten toinen juttu, mikä itse olen aina tahtonut rautoille tehdä, niin on tämä viiksien levitys, eli normaalisti ne viikset menee ihan tälleen kappeasti, eli me ollaan levitetty ihan sen takia, eli kun rauvat on näin, niin näitä saattaa vahingossa pyrkiä tältä sivusta menemään. Eli näillä pyritään estämään sitä, että se ei vahingossakaan pääse tältä sivusta luikahtamaan läpi ja sitä kautta viemään meidän syöttiä. Mutta ei siinä, näissä ei mitään se erikoisempaa, niin ruvetaan virittelemään noita rautoja, että miten se tapahtuu. Joo, ja sitten kun näistä uusista rautoista ruvetaan näitä jousia virittelemään, niin nehän on aina aluksi tosi jäykät, että pyritään aina parhaamme mukaan nämä saamaan ja yleensäkään ei mitään apuvälineitä tähän tarvii, jos vähänkään on kyynärvarsissa jerkkoja ja sitten tuosta viritetään tuo tukirauta tuohon ja se pitää tuon jousen paikallaan ja sitten käännetään toisinpäin. Tästähän väkisin niin vähän hajuja jääpi näihin rautoihin, mutta näitä ei ole niin tarkka näistä kuin esimerkiksi kettu, niin ei niin paljon haittaa. Elikkä näin. Nyt on nämä jouset viritetty. Sitten ei muuta kuin ruvetaan laittelemaan tuonne kohti laatikkoa tätä rautaa. No niin, ja sitten seuraavaksi ruvetaan käymään läpi, että miten se näätänloukku ja
rauvat viritellään ja katsotaan miten pahasti ne taiot on ruostessa, kun ei ole vuotteen viriteltykään näitä rautoja. Ja eikä siinä kansi pois ja suuakko. Meillä on ollut semmonen sääntö, että semmonen 7 senttiä maksimissa ollut tuo, niin ei mitkään vieraselukat sitten pääse sinne ja säästää kaikki koirien sinne menemiset. Ja elikkä laatikko on nyt auki, sitten laitetaan tuonne pohjalle sammalta, oksaa, mitä kaikkea on. Ja jos rupeaa okseen katkomaan, niin pitää muistaa se, että pitää olla metäomistaja lupaa sitten tähän hommaan. Ja tästäkään en tiedä, onko mitään merkitystä, mutta laitetaan ainakin omalle mukavuudelle niin tuonne vähän pohjalle näitä okseja, niin näitä tuntuu, että siellä on jotain muuta kuin raakalauttaa tuolla pohjalla. Ja siinä on nyt havuja. Sitten otetaan täältä syötinpalanen. Kaikista paras olisi kirjolohen perkkeitä, niin ei pääse jäätymään, jos kovatkin pakkaset on, niin se pysyisi ihan hyvällä hajulla. Ja nyt tällä kertaa ihan hirveen roippeita, niin sitä vähän tähän hieroskellaan kaikki näihin nousupuihin ja aluspuihin ja joka paikka, niin saadaan vähän tätä hajua levitettyä tänne ja sitä kautta näyttää vähän aktiivisemmin houkuteltua tänne laatikon perälle. Tää kun ollaan sinne hierottu, niin laitetaan tuonne loukun perälle tuo lihaanpalanen ja sitten otetaan rauvat. Ja nämä on tosiaan tämmösiä ihan omia juttuja, että nämä ei välttämättä ole kaikkien mielestä oikein, mutta ainakin tämä on meillä toiminut ihan hyvin. Ja tässä sitten semmonen vinkki voi sanoa, että aina sillä lailla, että nämä viikset menee tänne takapuolelle, eli kun viritellään, niin on tällä takapuolella nämä rautojen viikset. Eli sillä tavalla estetään se, että ne raudat ei iske siihen väärään kohtaan ja saadaan näitä menemään tänne pitemmälle. Eli noin ja nyt on rauvat pirtissä ja sitten ruvetaan virittelemään niitä toimintavalmiutta seuraavaksi. Joo, nostettiin tämä laatikko tähän maahan, tässä vähän helpompi viritellä kuin tuolla kädet sojossa tuonne ylöspäin. Niin. Elikkä kettinkin pitää olla aina ulkopuolella, lopuksi sijoittaan sitten puuhun tai parhaiten näkemään se paikka, että ei näitä vie näitä rautoja mennessä, jos näihin sattuu menemään. Ja sitten ei muuta kuin ruveta virittelemään, elikkä viikset täällä takapuolella pitää olla, että ei näitä liian aikaisin niitä lossauta mennessään tänne rautoihin. Ja tuolta sitten tuo lukitin. Se laitetaan tuohon noin ja katsotaan. Ja se mennä holtata siihen oikein. Se on siinä se. Sitten seuraava vaihe meillä pitää ottaa nämä tukiraavat pois, mitkä pitää tätä jousta paikalleen. Niin ruvetaan niitä ottamaan sitten seuraavaksi. No niin, sitten ruvetaan ottamaan lopuksi nuo tukiraavat pois tuosta. Eli ne estää sitten sen, että ei vahingossakaan viritysvaiheessa pääse losahtamaan tuo rauta sormille. Eli jos pelkkää sormiensa puolesta, niin voi käyttää tämmöistä ihan vaikka pikkusta tikkua. Eli huolehditaan, että saadaan tämä rauta tätä pois, eli tämä ei saa missään tilanteessa jää tuonne rautojen eteen, eli rauta kun saattaa näin päin, niin se ei saa tänne jää eteen pyörimään, eli nämä saadaan tänne ulkopuolelle, noin, sitten vielä toinen puoli, sama juttu. Näitä ei normaalisti tarvitse näitä keppejä käyttää, kun saapii vähän tuntumaan näihin, mutta tämmöistä voi käyttää. Näin. Eli nyt se on tuolla ulkopuolella ja sitten käydään seuraavaksi läpi tämmönen kikka kakkonen, mitä me monesti käytetään. Mikä ei tosiaankaan ole varmasti tarpeellinen, mutta eli on tämmönen havuoksa. Se laitetaan tähän rauvan päälle tuohon viiksien eteen. Eli näitä kun lähtee tänne päin menemään, niin se tuntee ekana tuo oksa, eli
eikä noita viiksejä. Ja sitä kautta, jos se vierastetaan niin paljon sitten noita viiksejä. Ja jatkaa menemistä tuonne kohti lihaan pallaa ja sitten loukkulla saattaa kiinni ja me saadaan sitten näätä. Eli loukkujen veritys on tällä osaa selvä. Laitetaan loukku takaisin tuonne puuhun ja katsotaan miten viimeistellään sitten tämä veritys. No niin, sitten laatikon paikalla laitetaan kansi kiinni. Katsotaan, että se tulee tukevasti tuohon omalle paikalleen ja se on siinä. Ja sitten meillä on täällä tämä naruuni. Tällä sitten varmistetaan, että kansi pysyy sitten kiinni kovemmalla tuulella ja näädä yrittää se reppiä sitä auki. Se on hyvä. Sitten ruvetaan seuraavaksi. Meillä on näitä havuja. Ruvetaan näitä laittelemaan tähän laatikon päälle. Ja mikä idea näillä on sitten, niin pyritään tekemään tästä tämmönen vähän tämmönen niin kuin luonnonmukaisemman näköinen ja näätälle vähän tämmönen oravanpesämäinen paikka. Ja samalla vähän saadaan tätä suuaukkaa lumelta sitten suojattua. Ja sitä kautta vähän pyyntävämmän näköinen ja oloinen paikka. Näitä ei koskaan liikaa voi laittaa näitä havuja, mutta tässä on nyt tämän verran ja tarvittaessa voi jää sitten lisätä, jos siltä tuntuu. Ja sitten ei ole enää kuin kaksi vaihetta, eli laitetaan tähän vielä tämmönen nousupuu ja sitten haetta autosta vielä narroa, saa tämä rauta kiinni tuohon puuhun, niin alkaa olla muuten valmista kauraa tämä loukku. No niin, tuolta metästä löytyi tämmönen sopivan pituinen ja paksunen kaatunut puu, niin otetaan tämä tähän hyötykäyttöön ja laitetaan tuohon nousupuuksi tuohon suuaukon eteen, niin sopi näitä ei nousta apajille sitten oikein helposti. Eli puu on siinä ja kestää hyvin painon, jos lumikuorma tuohon tulee. Ja meillä on tämmönen syötinpalainen vielä täällä ja hierotaan sitä vielä vähän tähän nousupuuhun, niin haistetaan näitäkin tämän ja lähtee helpommin mukaan sitten tuonne puukiippeämishommiin. Tässä ei haittaa vaikka se ottaa ihan hirven vertakin, mitä levitellä, mutta semmonen syötti, mikä haessa on ja kauas, niin on kyllä hyvä. Sitten vielä vähän tuohon suuaukolle hierastan tuota, niin viimeisen päälle hyvää. Ja sitten jätetään tuohon näätälle tuommoinen makuupala tuohon suuaukolle, niin sieltä vähän se löytyy. Niin. Eikä siinä. Loukku on viritetty ja annettaisi olla siinä semmonen vähän kelistä riippuen ainakin se pari viikkoa ja käydä sitten kahtumassa, että miten käypi. Niin. Ja sitten ennen kuin lopetellaan videota, niin käydään läpi vielä näitä hanskoja, mitkä meillä tällä kertaa on käsissä. Eli meillä on Saviorin Buckland Real Tree-värityksellä olevat kamo-hanskat. Ja mitä erikoista näissä on, niin nämä on lämmitettävää mallia. Eli lämmitystehoa löytyy jokaiseen sormenpäähän asti. Ja lämmitystä saa säijällä tämmöisellä napilla. Ja lämmitystä on kolmessa eri tasossa, 40, 50 ja 60 astetta. Ja lämmitystehoa riittää 3,5 tunniksi viiva 6 tunniksi ihan tasosta riippuen. Ja tyhjästä täytteen ladattuna semmoinen 4 tuntia kestää ladata verkkolatuurilla. Ja hanskat on tämmöiset kohtuullisen kevyet. Akusta ei tule paljon painoa. Ja ensikokemuksien mukaan niin tosi hyvä, kun tässä on tämmöinen nahkapinta. Hyvä pitosaapi vaikka pyssystä. Ja tarvittaessa saadaan tuolta tuo liipasin sormi vapaaksi. Saahan tuolle tarran tuo laitettua ja mitä kokemuksia muuta, niin ei palele kyllä pakkasella talavilla passissa ollessa. Ja lämmitysteho pysyy sen, mitä luvataankin, eli siinä mielessä tosi hyvä homma. Ja katsotaan tässä talven mittaan, kun passihommia harrastellaan, että miten sitten kokemukset muuttuu, mutta ensikokemukset on kyllä hyvät, ainakin näin alakkuun. Eipä siinä sen kummempaa tällä kertaa, niin jos tykkäsit videosta, niin painahan peukku ja pysyä jatkossa mukana, niin katsotaan mitä keksitään tässä talven mittaan. Ei muuta kuin moro!